Pois koulusta! Nyt pelaamaan PlayStation 2. Terve, Repa. Terve. Menepäs hakemaan perjantai-pulloa. Loistavaa. Mene, Repa, kotiin. Joo. Tules poika kyytiin. En mä täällä asu. Et niin. Apua! Tule pois sieltä. Ai, sattuu aivopää. Apua! Ole poika hiljaa. Sinä tapat minut. En tapa. Et. Kaaduin. Poliisi auta. Ei ois kannattanut ostaa perjantai-pulloa. Älä vie mua. Mä en oo tehnyt mitään pahaa.